Moro! Mä oon Tere ja tässä tulee muutama sananen siitä, kuinka vastuuttomasti jopa verottaja törsää meidän veronmaksajien selkänahosta revittyä rahaa. Nimittäin tuossa viime vuoden lopulla äh, oli tämmönen uutinen, jossa ihmeteltiin, että mikä ihmeen guilty pleasure... Verohallinnon uusi verkkosivusto näyttää suoratoistopalvelulta ja dippadappadai. Ja tämä on siis happytaxper.com-sivusto, jota tuolla on reilu vuosi sitten tai vajaa vuosi sitten ihmeteltiin tuolla sosiaalisessa mediassakin. ja, ja, ja tota, Tämän uutisen mukaan niin tämä on kolmenvuotinen kampanja, jonka Sanna Marinin hallitus on aloittanut vuonna 2020 ja se päättyy vuonna 2023 ja sen kokonaisbudjetti on 600 000. Ja rupesin hieman selvittelemään, että mikä tämä homma lopulta on. No tämä habitaxper.com ei hirvittävästi selvennä tätä asiaa. Täällä on jotain tämmöisiä On hirvittävän epäselvää viestintää. Tämä toki näyttää Netflixiltä, ei siinä mitään. Mutta tuota, on esimerkiksi tämmöinen cash flow, elämän parasta aikaa, kiireinen iso äiti, dai. Mist, mitä tämä koskee? No ilmeisesti jollain tavalla eläkkeitä ja eläkemaksuja ja lisää tietoa saat sitten siirtymällä Kelan sivuille tai sitten eläketurvakeskuksen sivuille. Kysymys tietenkin heti ensimmäisenä itsellä tulee, että miksi piilottaa viranomaisviestintä, viranomaisviestintä tämmöisen hutuun tai tämmöisen puuron taakse. Guilty pleasure, Ö, rahan jäljellä, nuori etsivä saa vinkin ja hän päättää seurata rahaa, mitä hän löytää, tai kerro, mitä tämä asia koskee, verotietojen avoimuutta, all right, no niin, eli nyt yritetään lobata todennäköisesti nuorille sitä, miksi on hirvittävän tärkeää, että tämmöinen kansallinen kateuspäivä järjestetään joka syksy, joka siis on tulossa tässä ihan piakkoin, mutta selvitin lisää, ihmettelin tätä budjettia 600 tonnia kolmelle vuodelle, kuulostaa aika paljolta, siihen nähdään, että meillä on rahat helvetin tiukalla tällä hetkellä, ja verottaja vastasi tietopyyntöön. Kysyin siis, että kuinka paljon täällä komissa käy kävijöitä. No keskimäärin 2000 vierailijaa kuussa. Ja, ja kesäkuun, kesäkuuhun mennessä, kun tämä tehtiin tai, tai, tai tuli tämä vastaus tänä vuonna, niin, niin tuota, noin 15 000 ihmistä oli käynyt. Sivulla olevien videoiden tuotantohinnat ja influenssereille maksetut palkkiot on karkeasti noin 50 000 Euro. Ja mä haluan alleviivata, 50 000 euroa tarkoittaa sitä, että tuommoisen medianituloisen suomalaisen täytyy käydä 100 kuukautta töissä maksaakseen tuloveroinaan ja tämä 50 000 euroa. Se on karkeasti noin 500 euroa kuussa se, se mitä medianituloinen suomalainen maksaa tuloveroina. Ja mun mielestä niin kuin panostukseen nähen, niin tämä vaikuttaa aika vähältä. Siis tämä on pelkästään näille, näille videotuotantohinnoille ja kaikille muulle. Ei kaikille muulle sisällölle, mitä täällä on tehty. Tämän sivuston tuota, rakentamiskustannukset ja niin, niin edespäin, niin edespäin. Niihin on varmasti törsätty vielä tuhansia tai kymmeniä tuhansia euroja enemmän. Mutta mut aika vähän saahan vielä kymmenellä tuhannella. No jostain syystä verohallinto oli myös, en kysynyt siis tätä erikseen, mutta oli laittanut tämmöisen disclaimerin siitä, että mitä tällä Happy Taxpayer-kampanjalla oikeastaan yritetään tehdä. Se ei mua kiinnostanut, mä en sitä kysynyt, mutta mut tuota, semmoinen sitten an, annettiin ja, ja tuota, tarkoituksena on aktivoida ä, nuoria, jotka siirtyy vaikkapa opiskelusta työelämään ja, ja maahanmuuttajia ja niin edespäin ja ä, pitäisi saada lisää tietoa verorahojen käyttä, käyttämisestä ja halutaan ä, muuttaa ä, nuorten suhtautumista verojen maksuun myönteisemmäksi. No näin lähtökohtaisesti, niin verottajan ei tarvitse minun mielestä markkinoida veronmaksun ihanutta. Verottajan tehtävä on kerätä verot tehokkaasti ja, ja tuota, mahdollisimman vähin kustannuksin, ja sillä selvä. Se on sitten valtiovallan, sanotaan poliitikkojen ja, ja ideologisesti virittyneiden yhteiskunnallisten keskustelijoiden homma markkinoida vaikkapa veronmaksun ihanutta, mutta ei verottajan itsessään. Mutta jäin miettimään, että et miksi verottaja katsoo asiakseen tämmöisen disclaimerin sanoja. Mun mielestä tämä tää vierailijamäärä, tämä hirvittävän pieni äh, vaikuttavuus, mitä näin isolla rahalla on saatu, niin ehkä hieman avaa sitä, sitä dilemmaa. Ja menin katsoa sitten Verohallinnon YouTube-sivut, niin näillä influencerivideoilla on täällä siis pari sataa katsontakertaa, siitä huolimatta, että nämä on ollut kuukausia ja täällä. Tämmöinen 200 katsontakertaa tämmöiselle videolle, josta on keskimäärin maksettu noin 15 000 euroa, niin onhan tämä aivan siis saatana säälittävää joku pikku Liisa 5V tekee videon YouTubeen ja se saa enemmän katsoja kertoja kuin mitä verottaja on saanut näillä omasta mielestään informatiivisilla influencerivideo. Ja tää on ihan käsittämätöntä veronmaksajien rahojen haaskasta, siis jumalauta. Ja kun vielä vähän selviti asiaa lisää, niin kävi siis ilmi, että, että verohallinto käyttää rahojaan tämmöiseen kaiken näköisen talan kaikki mahdolliset somet, mun mielestä on siis kiva, että on tämmöinen portaali, josta pääsee katsoa vaikka verojen maksamista tai tilinumeron tarkistamista tai jotain muuta. Tämä on konkreettista. Tarkista tilinumeron veronpalautuksen maksamista varten. Tämä on niinku dataa. Tämä on tietoa, jota veronmaksaja saattaa tarttua. Muista kesätöiden verokortti. Tämä on hyvä muistutus varmasti nuorille. Ei siinä mitään. Avoimet työpaikat. Varmaan ihan hyvä olla tämä. Mutta Epic Tax Party Original Mix. Epic Tax Party musavideo YouTubessa. Kuuntele veromeditaatiota. Sietä et sietää. Kauneimmat karaokebiisit Spotifyssa. Ja tietysti kaikki helvetin TikTokista lähtien ja Spotifysta lähtien kaikki somettaa. Niin mun mielestä on kyllä syytä kysyä, että, että, ollaanko nyt verottajan toiminnan ytimessä. Ja ei, ei todellakaan olla. Ei verottaja tarvitse mitään Spotify-listoja, <laughs> juman kautta. Jo, ihan pelkästään se, että tämä verottajan verottajalla voi olla vaikka Twitter, ja voi olla vaikka Facebook, voi olla vaikka YouTube, voi olla vaikka Instagramikin, ei siinä, kunhan viestintä on informatiivista ja substanssiin keskittymää, mutta on tämmöistä helvetin pöhinä uutisantia. Täällä pelkästään tämä Twitter on täynnä tämmöistä ihan niin kuin ei liity millään tavalla verottajan. Ää, ydintehtäviin tai yksittäiset virkamiehet on tehnyt jonkun twiitin tai jakanut jotain valtiovarainministeriön sisältöä, jota verouutiset sitten jakaa, ei, verouutisten pitäisi tai verotteen yleisesti pitäisi jakaa täysin sataprosenttisesti substanssia ja, ja nimenomaan niin kuin o, omana tuotantona, ok joo, retweetit voidaan heidän virkamiehiltä vielä, vielä tuota, ää, tuota hyväksyä, mutta täällä on Täällä on asioita, jotka ei liity, niin kuin on valtiovarainministeriöiden tiedotteita ja, ja ties mitä, pysytään lestissään, mutta tämä ei ole niin vielä pahinta, tämä Twitter on vielä siedettävä. Mutta esimerkiksi tästä Facebookista, joka on verrattain saavuttava ää, sosiaalinen media, mullakin yksi niin parhaimmista, 53 000 seuraajaa, niin tää on tämmönen, tämmönen saatanan live, laugh, love. Tyyppinen niin setti, jossa on tarinallistettu esimerkiksi epäilyksen varjo. Haluamme kehittää positiivisen luottotietorekisterin tulevaisuutta yhdessä kanssanne. Joo, no jos haluat, niin miksi sitä, ei voi, miksi sitä ei voi viestiä selvästi? Henrikka katsoi deittisovellukseen kirjoittamansa tekstiä. Hänen sisällään kuuhuivat ristiriitaiset tunteet. Siis ihan oikeasti. Onko tämä, jos. A, mi, miksi me tehdään jotain selkokieli Tai siis. Tän pitäisi olla selkokielistä, informatiivista, sataprosenttisesti substanssia. Ja nyt me käytetään helvetin monen määrän rahaa siihen, että me vaikeutetaan asiakkaan tiedonsaantia, eli veronmaksajan, tämän koko laskun maksajan ää, tiedonsaantia sillä, että me tarinallisetaan, pidennetään näitä viestejä ja tehdään näitä. Näistä ei saa sitä tietoa, mitä, mitä oikeasti, oikeasti tarttisi. Vai me on helähdys, vai tärrykalvoja ja repivä riitasointu. Ei, vaan pitäisi olla tuloraja ylittyy, miltä se kuulostaa? Se pitäisi olla tässä. Jos tulorajasi ylittyy, mitä teet? Se on se. Ja sitten neuvot siihen. Ei tarvitse tarinallista. Ihan järjetöntä tämmöistä pöhinä viestintää. Instagrami ihan samaa. Ja muistatte tietenkin, miten tätä rahaa käytetään. Nenää on he Instagram ja ostettiin vuoden 2020 tämmöiseksi joulukalenterihommaksi. Siis vittu oikeasti. Tämän takia, kun täällä maksetaan veroja. Ja TikTokki, Kiinan ä, valtiollinen vakoilusofta. Tännekin on kaikki tietenkin pitänyt, pitänyt tunkea. Oikeasti, me ei tarvita tällaista viranomaisviestintää, puhumattakaan nyt tuosta Spotify-listasta, jolla on tätä vähäkään merkitystä. Ja no, ehkä tämä nyt sitten selittää sitä, miksi, miksi verottajan täytyy selitellä omia tekemisiä koska se heittää valtioneuvoston Marinin hallituksen ideologista ää, iloiset veronmaksajat kampanjan rahoitusta ihan täyteen turhuuteen. Sillä tajutaan itsekin, että tämä raha menee täyteen ä, haaskuuseen. Tästä ei ole veronmaksajille yhtään mitään hyötyä. Jo pelkästään, jos me katsotaan näitä si sitouttamislukujakin, niin 600 reaktiota ää, yli 50 000 ää, tuota, seuraajan tilillä, niin tämä on huomattava heikko. Minä saan alle puolella tuplasti sen, Enkä mä maksa näistä yhtään mitään. Niin kuin Facebookissa pelkästään. Ja tää on tää rahaa haaskaus, kun tää on endeemistä meillä. Tää on siis institutionalisoitunutta rahan tuhlaamista, törsäämistä turhuuteen. Tää on vähän samanlaista kuin tää akatemian rahoitus vaikka ulosteen politiikan tutkimiselle. Tai kirkiisian tupakkavalistukselle, josta mä teen videon tässä joitain aikoja sitten. Tämä Happy Taxpayer, tätä voidaan perustella ihan miten tahansa, että nuoret saisi lisää tietoa ja Jos minä haluan tai jos joku nuori haluaa verottajalta tietoa, niin hän menee verottajan nettisivuille ja sieltä nettisivulta sinne voidaan koota vaikkapa tuota... Ö, tämmönen frequently asked questions tyyppinen, usein kysytyt kysymykset. Mitä jos opiskelijana tulorajani ylitty? Mikä on opiskelijan tuloraja tänä vuonna? Ja sitä rataa ja sitä rataa. Sinne se tieto voidaan kasata. Siitä voidaan jollain tavalla tiedottaa ö, yleisimmissä someissa, varmaan Twitter, Facebook, Insta, YouTube. Voi olla jollain tavalla järkeä. Uh, mutta mut, tuota, ei tarvitse niinku, mennä överiksi, ei tarvitse pöhistä, eikä varsinkaan tarvitse heittää 600 tonnia tämmöiseen ihan niinku, tyhjänpäiväiseen roskaan. Tää, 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 täällä varmasti äh, kerää jotakin niinku, palkintoja. mä en sitä yhtään epäile, mutta saanko me veronmaksajat, me asiakkaat tästä se hyöty, mikä me ansaitaan, niin ei todellakaan, ei numeroitten valossa, ei todellakaan saa. Ja, ja tämä on sitä hävikkiä, kun puhutaan siitä, että miten Suomessa julkisen rahan käyttö, miten veronmaksajien rahan käyttöä täytyy tehostaa. Niin se ei tarkoita sitä, että mummo jätetään kuoleen katuojiin tai, tai lopetetaan peruskoulu, lakkautetaan peruskoulut ja, ja, niin edespäin, lakkautetaan sotepalvelut, vaan sitä että tämmöisestä hävikistä, tietoisesti törsetystä rahasta, niin tämmöisestä leikataan. Koko tai 600 000 euroa. Suomi olisi parempi paikka, jos tätä ei olisi käytetty tähän näin näissä viestintään. Jos tämä olisi veromaksajien tota, lompakossa tämä raha, tai olisi tällä summalla kuolasalla tonnilla pienennetty vaikka otettavaa julkista velkaa, niin, niin maailma olisi parempi paikka. Mutta nyt nämä on mennyt täysin haaskiin, eikä tästä oikeasti ole ollut sitä hyötyä. Mikä me olisi ansaittu? Mutta sen pidemmittä puhetta, jos haluat ottaa tukemaan Patreonissa, niin alta löytyy linkki. Läpsästään sosiaalistin käsi yhdessä pois taskultasi. Palataan ensi asiaan. Se on moro.